Joo, tervetuloa kaikille. Nimeni on Jan Tverdi, mä oon FCGltä ja me käynnistettiin tai lähinnä ollaan avuksi ympäristöministeriölle ja käynnistämässä semmoinen kekotyökaluun liittyvä selvitys, kehittämisselvitys. Eli työn tavoitteena on selvittää tämän vuoden lopuun mennessä, millä tavalla tätä työkalua pitäisi kehittää. Mulla oli täällä jotain taustaslaidia siitä, mikä kekotyökalu on, mutta Antti on hyvin jo kuvannut kaikki, mutta mitä ehkä ei tullut esille on se, että kekotyökalu on kuitenkin niistä johtavimmista työkaluista tuossa meidän Suomen markkinoilla. Eli tämä meidän selvityksen yhteydessä tehtiin muun muassa kysely, joka päätyi joskus elokuun lopussa ja siellä kartoitettiin, kyseltiin kuka ja missä käyttää minkälainen työkalu. Ja vaikkapa vastauksia oli aika vähän, joka on itse asiassa aika huolestuttava asia, mutta silti eniten käyttöä oli tämän kekotyökalun yhteydessä. Oli siellä jotain muitakin työkaluja mainittu, EcoCity Evaluator yhdessä isommassa roolissa. Mutta niin just siksi, että tämä on suht laajassa käytössä oleva työkalu, siitä jollakin tavalla nyt pitäisi kehittää ja millä tavalla siihen ehkä haetaan vastauksia tämän meidän hankkeen ohella, eli lähinnä tieto isku, missä me ollaan ja mihin me mennään. Teo käynnistettiin joskus keväällä ja siellä webinaarin yhteydessä järjestysyke kyseltiin osallistujilta mielipiteitä ja tarpeita työkalun kehittämiseen. Sitten tehtiin kysely, sieltä saatiin jonkin verran vastauksia ja kehittämisehdotuksia siihen, miten tämä kehitetään. Tänään tämän seminaarin jälkeen kello 1 tavataan toivottavasti teidän kanssa tasatiloissa ja yhdessä työpajassa pohditaan sitten taas keskenämme, miten se viedään eteenpäin. Näitä tuloksia, alkuvaiheen tuloksia täydennetään tarvittaessa vielä haastattelujen avulla ja sitten aikataulun mukaisesti joulukuussa pitäisi olla semmoinen lyhyt tiivis raportti siitä, mihin tämä työkalu viedään tulevaisuudessa, miltä osa. Eli tämmöinen lyhyt mainos tämän mun puheenvuoron loppuun, eli tervetuloa tähän työpajaan, joka on iltapäivällä tulossa ja toivottavasti nähdään siellä. Kiitoksia kovasti sekä Janille että Antille. Jatka. Mä olen itse Antille yksi juttu. Haluatko kertoa, mistä päästään siihen kekotyökalun käyttöön ja millä tavalla sitä otetaan käyttöön? Joo, tuossa esityksessä vilahti se keko.ympäristö.fi, niin sieltä kautta löytyy lisätietoja. Sitten meillä on oma sivu, joka on tässä ympäristö.fi kautta keko. Vähän toisinpäin, mutta kumpikin hyvänsä toimii.